Hyvää Hyvää päivää kaikille. Tänään on aika jatkaa tarinatehtäviä. Mä tiedän, että mä en oo tehnyt videoita hetkeen. Mä en tiedä, minkä selityksen mä tähän antaisin. Ehkä on parempi vaan, että en rupea selittelemään tekoani. Täällä oli hevosetkin vähän heikossa hapessa, mutta tilanne korjattu. Ainakin melkein. Otetaan tosta vaan joku, niin saadaan vähän XPtä. Eli Elisabethin luokse jäädään. Tai jäätiin viimeksi, joten katsotaan miten tällä kertaa jatkuu. Ai niin joo, eli meillä jäi nytten tuolta Golden Hillsissä jäi joku kesken. Niin, ja me tarvitaan se kultainen omena sieltä. Joo. Elikkä siellä on jotain vahvaa taikaa. Aiden's Light a long time ago. You've never heard of that. En oo. Tai siis on, mut en oo. Eli kun Aiden ensimmäisen kerran tuli Jorvikkiin, sen jälkeen kun saari oli löydetty, Aiden... hänellä oli voimakas valo hänen kädessään, mikä toi elämän tai elämää ja valoa tähän kuolleelle kivisaarelle. Okei, sillä oli suuri vaikutus, tai siis voima. Ja warmth and kindness, eli lämpöä ja rakkautta, mitä muuta ihminen tarvitseekaan. Tiny speck of that light. Okei, eli me tarvitaan selvästikin toi... Jon Jarl. Ghost. Ai niin, nyt taitaa tulla joku semmonen mysteeritehtävä. Katsotaan miten tästä selvitään. Katsotaan miten tästä selvitään. Nämä mysteeritehtävät oli aina itselleni lapsena vähän haastavia, mutta katsotaan selvitäänkö tällä kertaa vähän enemmän ilman mutkia. Tonne päästään, koska pitää päästä Lindan luokse kirjastoon. Joo, jotenkin outoa kyllä etsiä haudalta vastauksia, mutta kai se on ihan perustata täällä SSO-maailmassa, että etsitään vähän vastauksia toisten haudoista. En tiedä miten suvaitsevaista hyväksyttävää asia on. Mut eikö se ollutkaan kirjastoon, minne piti mennä? No. Mutta tuolla näkyy, että toi Linda olisi tuolla. Onkohan se nyt sitten täällä kirjastossa vai ei? Ei nyt tarvii mitään keulia. Joo, ei kyllä nyt ei. Voi jehna. Voihan jehna. Okei, joo. Elikkäs sitten, mä en tiedä onks tää joku, kiva kun tää nyt tällainen pätkii. Mä en tiedä onks tää joku tällainen SSO-ongelma nyt sitten vai niinku mitä. Aivan, ja mulla ei oo niinku traileria tonne Jasperin farmille. No eipä siinä mitään, tavataan siellä farmilla ihan pikku hetki. Hienoa, olemme saapuneet tänne mukamas kirjastoon, eli pelottavan paikan luokse. Joo, mä löysin Elisabethin. Okei, not easy. No niin, älä nyt sano, että nyt me sit mennään sinne kirjastoon vai? Joo. No voi herranjestas, miskä mun kotitalli on? Kato, Linda Chanda, love studying history. Historia. Mä olin itse asiassa joskus tosi iso historiafani niinku yläasteella. Mä
olin siellä oikein reipas, mutta kaikki on unohtunut sieltäkin. Ehkä Lindalla on paremmin muistissa. Kirjojen etsimisessä mä olin aivan järkyttävän huono. Se oli kyllä, kun käytiin koulunkaan kirjastossa, niin ei. Koitas, hei! Nyt! Joo, ei. Kävellään sit nätisti vaan. Mä en oikein tiedä, mitä mieltä mä oon näistä hiuksista, mitä on tällä mun käyttäjällä. En oo ihan varma, että onko toisen juttu. Ehkä joku kerta pitää tehdä joku muodonmuutos tälle käyttäjälle. Joo, mutta siis mä en oo varma, että onks tää se tehtävä, kun tulee joku mysteeri vai onks tää ihan easy peasy lemon squeezy, koska siitä on aika kauan aikaa, kun olen nämä tehtävät viimeksi tehnyt. Joten mennään. Tässä on tää sanomalehti edelleen, kun on Anne kadoksissa. Joo, siinä se on. Paitsi että Anne ei tietääkseni vielä ole kadoksissa. Koska se oli siinä, silloin kun aloitin nämä tehtävät, niin se on nykyään siinä alussa. Nick Stonecross Travel Diary. Okei, joo. Nick Stonecroundhan on tuolla Dinolassa. Dinolaksi puhutaan sitä. Valley of Hidden Dinosaurs. Joo. Eli hän on tehnyt selvästikin jonkun seikkailukirjaa sitten vai niinkö? No niin, kato, hyvin löytyi kirjat. No. Eikä. Juu. Ai sä luovutit jo. Mä toin 3 kirjaa ja sä luovutit jo. Joni Jarl. Okei, tässä on jotain sen. Siis, nonni. Joo, ollaan valmiita. Tosta voi joku pysäyttää ja lukea kirja, jos haluaa. Joo. Mitäs nytten? Okei, eli nyt pitää mennä Fort-pintaan sitten. Nyt tää on selvästikin, siinä näkyy kysymysmerkki. Onkohan se siellä hautausmaalla? Nyt pieni hetki, niin lähdetään. Oho, ei täällä ole traileri. Okei, eli tavataan taas Fort-pintassa. Katsotaan, mistä me löydetään tää mysteeritehtävä. Okei. Eli sanottakoon, että... Mikäs tää? No ei me mitään tällaista haluta. Ei. Mä en oo siis mikään mestari vielä oikein tässä, että niinku, pitäisikö mun lukea noi... Kato. Pitäisikö mun lukea noi You press hard on the nameplate. Siis tää musiikki on aina yhtä hyvä, niinku siitä tulee semmoset kylmät väreet. Joo, no nyt mä sentään tiedän, hautapaikan sentään tiedän, ja se kyllä näyttääkin sen täällä. Siis mä en tiedä, pitäisikö mun teidän mielestä lukea noi tehtävät kautta vähän suomentaa niitä, vai pitäisikö mun lukea suoraan se... Ai kauhea, kun tää nyt jostain syystä pätkäsee tolla ihan kokonaan. Pahoittelut siitä. Niin pitäisikö mun lukea ne tehtävät vai just tolleen vähän vaan höpöttää päälle vai niinku mikä olisi paras taktiikka? Ei. Noniin. Ihan karseeta nyt kyllä. Nyt vähän rauhoitutan kyllä. Nyt en yhtään osaa sanoa, että mistä johtuu. Ei oo aikaisemmin tehnyt tällaista kuitenkaan. Hop. Hop. Muistaakseni Heponen joo. Ei halua tulla mukaan. Ymmärrettävää. Mäkään en tiedä, haluaisinko mä mennä tänne. Jännitysmusiikkia taas vähän.
Siis ei oo totta. Pitääks mun nyt käynnistää tää peli uudelleen? Mä saan muistaakseni oikastua, joo. Pelottavaa. Whether I'm dead or alive, who dares open the first portal to my final resting place? No sori, tää on nyt vähän pakollinen juttu, en mä haluais. I've never heard of you. No, joo. Harva on. Joo. Uusia naamoja, kyllä. Ehkä sä voit auttaa meitä. If you convince me you're worthy and that your heart is in the right place. Nonni. No, onkohan se nyt toi Fripp? Ei vittu. Ai. Oliko se sit se alempi? Okei, sit se oli Fripp tuolta. Kumpis näistä se on? Joo. Will you do? Noni, kato. Noni, your wish. Eli, oho, 800 vuotta oot jo levännyt. Joo. Say hi to Fripp, by the way. Tää on kyllä siis niin spookia niinku puhua käytännössä kuolleelle, että niinku joo, hei. Terveisiä Fripp muuten täältä kuolleelta hepulta. Että niinku joo. Ihan perussettiä. Sitten meidän pitää mennä Elisabetin luokse. Eli me voitais taas tehdä niin, että mä hoidan itseni tonne Valedaleen ja tavataan taas siellä. No niin, mennään. Nyt ollaan täällä. Katsotaan mitä Elisabeth käskee meidän tehdä. Kyllä, olen puhunut haamun kanssa, usko tai älä. Siis sä oot kuullut tarinoita, siis... Mut sä et usko, miksi et usko? Tää Jorvik on aika niinku uskomaton kaikilla tapaa ja sit sä et voi uskoa niinku tällaiseen asiaan. Kyllä tää on musta niinku... Ei oikeastaan edes yllätä tässä pelissä. Tässä se... Okei. Meikä hoitaa. Elikkäs spoiler alert. Mitä meidän pitää tehdä? Ai niin, kun me oltiin jo nää kaikki saatu päälle. Niinku se oli mystistä, me ei saatu tietää vastausta, että miksi me saatiin noin kaikki päälle. Ollaanko me Aideen itse? 5. Sielunratsastaja. Kyllä, Aideenin voimat on ottanut... Joo. No niin, before you head off and expose yourself to danger in Scarecrow Hill, I think you should test that it works first. Do a test here and show me that it works. I will see how powerful the light is and can determine whether it's enough. Okei. Okay. Se on mun sydämessäkö siis? Kato, täällä on taas tullut tää tästä. Mä en edes kattonut mitä toi joo. Wow, it was so bright. Very strong, but a light that shines that bright burns out much faster. Okei. Okay. Side effectit voi olla, tai siis sivuoireet voi olla vakavia. No, toivottavasti ei. The bad news. Minuutin! Huhhuh. Take the apple if there is one that is. Ai.
Okei, elikkäs aika lähteä. Ei saa painaa tosta ennen kuin toi ollaan siellä portilla. Joten nähdään siellä portilla ja katsotaan meneekö tehtävä nappiin vai ei. Okei, no niin. Pitiköhän... Noniin. Eli meillä on nyt minuutti aikaa siis juosta tänne ylös. Kaikkooks nää nyt sit meitä vai niinku, miten meidän kuuluis päästä tästä ohi? Okei, eli vaan juoksemalla päin. Selvä. Hei hei vaan. Aika niinku hullut taikavoimat kyllä on. Jes, täällä on kultainen omena. Okei, joo. And then something terrible happened. Okei, joo. Okei. Mä en tiedä muistaatko ihmiset, niinku, tai kuinka moni teistä on pelannut, mutta täällä oli aikoinaan semmonen rase, no itse asiassa just tää oli semmonen daily rase. Okei, tässä on aika spookit kyllä nää pakko sanoa. Siis tää oli daily race, ja mä en oikeastaan tiedä, että minkä takia se poistettiin. Musta tää oli ihan mielenkiintoinen. Toisaalta silloin oli niin paljon vähemmän ratoja silloin, kun tää oli, ja mä muistan niinä aikoina niin, koska olin koululainen, niin oli aikaa tehdä aina kaikki raseet ja sitten oli semmonen tietty rutiini, mitä pisin mentiin. Varmaan aika monella oli semmonen oma reitti. Mutta nyt on niin paljon ratoja ja on muutama rata, mitä voi tehdä koko aika ja okei. Että niinku ajat on muuttuneet. Mutta ihan silleen niinku ihan mukavaa, mutta sitten oma tunnelmansa oli silloin aikoinaan. Tietty nyt on aikuinen. Ehkä sekin on, no se on aika lailla suurin syy, miksi mulla ei ole nyt oikein ollut aikaa pelata. Mä oon aloittanut uudessa työpaikassa ja siellä on ollut jonkun verran töitä, niin siksi mä en ole tässä nyt kuvaillut. Niin, ne on näitä aikuisen velvollisuuksia, mitä on hoidettava ja sitten on tietty myös kotihoidettavana. Ja näin poispäin. Näin. Okei, Frida, Duskmoon, you look so upset. En mä oikeastaan niinku, ei mulla oo mitään. Joo, ollaan onnekkaita. Mutta joo. Annetaan Spiille nytten tuo kultainen omena. Eli nyt me ollaan tässä tehtävässä taas, että me käytiin täällä silloin, mutta Pi ajoi meidät pois, koska hän on ilkimys. Mutta katsotaan. Paljastuko viime kerralla? Ei kun, kenen vaimo? Ei kun niin, oliks tää tän Cape West Fishing Villagen vaimo sen miehen? Mä en oo yhtään varma. En muista. Enää. Oli se. Eikö ollutkin? Eikö se puhunut Piistä? Mun mielestä se puhuu Piistä, vai oliko se joku toinen, kenestä se puhuu? No joo, älä tee uudestaan mua sammakoks, please. Syö, joo. Hyvä, anna mennä. Nam. Mä en edes muista, muuttuuko Piin ulkonäkö mukaan yhtään. Ei mun mielestä. Niin vihreys lähti pois sentään. No niin. I did everything I could do to stop anyone from picking the apple. No niin. No joo, no niin, eli Klaus oli hänen No niin. Okei, eli... niin, tää oli nyt kun tää Justinin hevonen tuotiin tänne. Dark Rider Horse. Okei, eli Pi on tehnyt noitten toi Dark Ridersien hevoset sit ilmeisesti. Joo. To the pier beneath Moorland Stables, that's the agreement.
Joo. Okei. Okay. No niin, eli toi Pi on tehnyt siis nyt, tässä on hieno lifehack, miten päästä nopeasti takaisin, koska en jaksa juosta. Kiitos hevoselleni. Mutta siis eli nyt me ollaan saatu selville, että Pi on luonut Dark Ridersien hevoset ja Justinin hevosista oli tarkoitus tulla 1. Joten Alex. Kyllä. Probably the same pier where we saw Justin and Sabina disappear on one of Dark Horse barges. You or I have to get there and pretend to be supplier of the Joo. Katsotaas. Me saadaan varmaan aika jännittävä tehtävä. It's important that you have safe escape route. Being alone at sea on a secret oil rig that nobody knows of the location of makes you quite helpless. Captain Bruce. Vanha kaveri, vanha ystävä, joo. No niin. Let's hope that Captain doesn't have his usual problems with termites in the mast. Okei. Eli nyt juostaan jo tonne kaupunkiin. No niin. Mutta joo, tosiaan ollaan siis saatu kaiken näköistä selville. Ja päästään sitten ilmeisesti nytten sinne öljynporauslautalle seuraavaksi. Am I ready to sail? No niin. By all the mermaids of the sea. Kyllä. No niin. Hyvä. Fire it off when you want me to pick you up. Hyvä, voin luottaa suhun. Se on ihan mukavaa. No niin. Okei, eli nytten mennään tekemään suunnitelma Aleksin kanssa, että miten me tästä jatketaan. Mä luulen, että mä jaan tän nyt 2 eri videoon, eli tämän jälkeen mä rupean sitten mä teen tästä 2 osan, eli nyt kun me lähdetään sitten seikkailemaan sinne öljynporauslautalle, niin siitä tulee oma jaksonsa. Ja koitan saada vähän aktiivisemmin tehtyä taas näitä videoita. Ja voisin joku päivä myös tehdä sellaisen videon, missä etsiskelen vähän noita tähtiä. Kun täällä on piilotettuna tähtiä, varmaan monet tietää. Niitä on eri kaupungeissa tai kylissä, miten se nyt ottaa. Oi. Näistä tulee muistoja mieleen. Nää oli kyllä silloin kova juttu, kun nää tuli ekan kerran. Okei. Eli käs. Nyt me päädytään tänne. Oi. Eli täällä on Alex jossakin. Yes. Aha. Täällä on näitä Darkcoren työntekijöitäkin vahdiskelemassa. Shhh. Mä oon samaa mieltä, ne on vähän creepejä noi kaikki Darkcoren työntekijät. No niin. Hope you can save Justin from his captivity. Niin Justin, joka lähti vapaaehtoisesti sinne, minne ikinä lähtikään. Okei. No niin.